Mietin vaan, mitä sä oot niinku aloittaa. No mitä sä oot tekemässä? Lähtelee sitä kynnyksiä tuolla Aloitella. Tuossa oli se reulun äänenvaimen, niin... Minulla on se talle se tuon alkuperäinen. Siinä se oli pihalla. Se on poikki. Niin. Siellä ei ole liitosta. Niin kuin joku meni rälläkäymään sen poikki. Mihin sä oot tuolla? Mensi jo hermostua, että mihin sä oot laittanut. Tämäkin olisi pitänyt muuta pestä tämä auto. Häh? Tämäkin auto olisi pitänyt pestä. No, sen kerkiin, jos pestää. Se on kiva, kun Mä hirveesti heiluttele, kun se on tunkin paras koko vehe. Hei. No hei. Minkälainen teipi laittaisi kiinni? Sä rupesit nyt pesee autoa. Joo. Mä vähän tämmönen mielenkiintoisempi tyyli. Tää on jo kerran pesty tällä. Joo. No kuhan sen nyt jotenkin sinne alle saa. Noin. Se on siellä. Kumminpäin sä laittaisi? Teippi. Minkä? Häh? Tuo teipin näin. Mikä mä laittaisin ehkä niinku justiin ylhäältä alas. Jos siihen joku teippi pitää laittaa. No kus? Eikö tää nyt voinut maalata kaksi kerran? Toi sulamaan toi uurus. Tässä nyt sitten. Kokeillaan tää onnistuu. Lähdetäänkö me nyt koko? Kun tähän nyt voi periaatteessa ottaa ihan maaliakin. Niin. Tää ei tuu kyllä täällä pysymään, mutta... Ei tuu pysymään. Ei vittu, tää ei onnistu kyllä näin. Tähän tää vetäis päälle. Se vois jotain maali. Mutta ei se pysy siltikään. Pelti päälle. No vittu, kun me se urtsu sinne laitettiin, jos se Ei. pelti laitettiin. Sitä olisi voinut miettiä ennen kuin vielä laittaa sinne. Tämä ei kestänyt maalia. Kyllä. Se lähti heti kiehumaan. On näköjään. Oliko? Joo, se on just se puoli, mikä me tästä. Ei onnistu meiltä. Hetkinen. Mitään katastrofaalista.
ainakaan vielä tapahtunut. Mä en ainakaan täältä nähdä mitään reaktioa. Okei, se vähän menee. Tulee röpelöille. Hei pojat! No hei! Täällä on yksi idea. Hei vittu mikä tuo! Meillä on pian mustat kynnykset. No tulkaa nyt tää katsomaan. No niin. Ai niin, täällä on nää perkeleen puskurit. Sä sellaisen meidän. Oisko se sittenkin näin? Siinä on edelleenkin ne uretaanit hyvin kyllä tulilinjalla. Sitten palaa koko paska. Mitä sä oot tekemään? Sen pitäisi varmaan vieläkin saada joku äänenvaimen niin väliin kuuntelee Erkkikään Ei. tuota ääntä. Joo, ei kun täällä pitäis saada... Siis saadaan äänenvaimen, laitetaan se tuohon väliin vaan. Ei tuo vähän paha tietysti jos. Siinä on vaan melkoinen paloriski. Vedetään joku lämpöteippi siihen. Niin kun tossa on hyvä tommonen koukku valmiina. Saattaa olla rellu. Ne housut ylää. Et sä kyllä maksa Ei mulle kyllä mitään. sitten maksa yhtään. Voisit kyllä maksaa. Vittu tää tulee hyvä. Se on parempi kuin uusi. Tuolla on vaan vähän riskialttiin aloha. Paitsi että. Onko se meri? Näin. Oho, tuonne menee tuonne. Mitä se näyttää oikein? Älä naura. Se on hyvä. On loistava. Hyvän näköistä tästä ei saa kyllä tekemällä. Älä nyt on. Heti tuu väliin. Ees jonkun näköinen. Avaa vähän. Ei noin paljon. Vähän vielä. No, No kun onko nyt hyvä? näit vähän vauhdilla. Se koko Pohjanmaalla. Totta kai.
Mutta hei. Oho, no niin. Se ei nyt kovin lähde sitä tutkimusta. Kyllä kestää. Joo, ei ruveta vasaralla nakuttelemaan. Ei. Voi. Paska. No anna olla siinä, se siinä pitää haittaa. Älä nyt. Noin. Meillä on musta kynnys. Onhan se nyt yritin. Se on siellä ja pysyy. Siihen jää niin lyhyt. Ei. Mä sitä tarkoitan. Mitä siellä on? No, hitsit. Siinä on joku levikepala laitettu siihen. No. Ja rälläkällä ne täpit auki. Joo, se lähde siitä niin. No ei se kyllä... Tai kun sä haluaisit tämän ehjän. Jos on mahdollista. Jos tuolla kyllä vasarakin olla, ettei tarvitse rattia sen. Tääkin on puhki tämä äänenpaino. No, se nyt on pikkujuttu. Kiinni on ja pysyy. Niin että hakataan kiinni. Niin näkyy. Ja sit ne on ottanut edes isomman vasarankin siitä. On siellä se leka. No sitten kyllä menee. Sitten on entinen, kyllä se on ehkä... Itse otan kiinni takaisin. Tää on oma tekemä. Lyön kun saa. Otetaan samaan aikaan. Ei kiinni on taas joulu.
No ne. Sitten vaan vasaraa. Tässä! No sehän on jo perillä. Ei kyllä pohjaa nosta. Vähän joutuu tinaamaan mun. Millä sä ajatat sen kiinni? En mä tiedä, tinalla. No sitten. Ei muuta kuin. Mitenkä jumalauta tämä? Vittu ei tää yhdellä kädellä onnistu. Akkumme on irti. Hienoa. Tarvitsemme myös virtaa tällä. Sitä saa töpselistä. Tulkoon sähkö. Ja nee! Mä vähän teetä näkee. Mitä? Ei mitään, se on nyt soittaa. Ai virtaa oli täällä vai? Nee. Oho. Älä nyt säädä sitä. Mistä se palaa? Pakoputkesta. Takaisin tehtaan. No nythän löytyy kuvakuva. Et oo tosissas. Ai. Tarvitko suojella se? Nois täällä nyt. Millä näyttää? Huuri kiinni. Hyvä. Otetaanko ensi ääne? Aha, hei. Oli aika mieto. Oho. On se nyt vähän siirrettävämpi. Ainakin 10 eurolla pohjaa kiinni. Pysyy. Mihinkä kohtaan? Siinä on tällainen reikä. Jos se on taas sitten sun ongelmas keksiä se, kun sä sinne menet. Sinä! Minä? Sinä saat laittaa se. Sulla on nyt työvaatteet päällä. Ai jaa. Mulla on kato yksi ovi tässä tehtäväksi. Hieno ovi. Niin yritettiinkö siitä se sähköhissi vielä toimimaan vai? Ei. Ai jaa.
Porakone, pora ruuvi. Siis tosta nyt ensin, että siitä jo. Tostakin sais vielä pitkälläkin. Kuinka pitkällä? Mulla oli varannut nää pitkät kyllä tonne pohjaan. Ei kun ei tarvikaan. Ei tarvi, pysyy. No niin. Ja tää reikä. Ei. Eihän tää nyt oo paha. Tarviiks sattalampu? Mä tiedän. Meneekö tossa nyt pensalle, kun niinku... Käsijarru. No niin, hyvä. Jaha. Mikä tää reikä? Se on joku ilmanottoreikä. Aivan, tämähän tää nyt hengittää. Siellä meillä olisi putki. Onko? Onko tää nyt pakko kuvata? Siihen. OEM-putken kannake. Tuossa ei olekaan varmaan mitään, minkä se ottaisi. Kokeillaan. Kun mä saisin Jäppä nyt helvettiin. Tää OEM Plus kannake. Ei voi kyllä tosta laittaa vielä. Pääsikö mä se? Toho. Millä vittu mä pidän tätä, kun mä tarvisin 3 kättä? No, saanko mä lainata 3 kättä? Missä sä haluat sitä nyt pitää? Mä en tiedä. Ei nää täältä poistu, kun ei nää saatana meinaa mennäkään tänne. Onko tähän otettua ylimääräistä? Noin. Itse valmis. Kaunis. Mattopuukko.
Tai terä. Seppo! Mitä? Tuo mulle terä. Minkälainen terä? Maattopuukon terä. Sen verran, että mä saan vähän tuota urtsua tosta pois. Olisiko sitä pitänyt Piltämästä ostaa sellainenkin? Mä unohdin sen kotiin. Taas. Tiedänkö me siellä joku lämpöpelti? No vähän siihen suuntaan tuota lovea tuohon varmaan tehdään. No ei se mitään haittaa, vaikka se pelti tulisi tohon. Heitä ne suojalasit. Tulee yli. Joo. Oho, nyt niin ove. Hei! Millä sä meinaat? Mitä sä teet? Tein sen suojapelliin! Ovenko sä laitetaan nyt kiinni vai? No eihän sillä nyt mitään väliä ole. Ei sitä ei avata sitten. Pitää muistaa, että siinä. Niin. Ai menisikö sä takapenkiltä ajaa? Joo. Hyvä se on. Sitä mä piti heittää. Taas mä saan mennä sinne poralle. Et nyt taas helvettiin siitä. Eestä. No mihinkään helvettiin se tämän nyt sitten poraa täällä kiinni? Sinne meinaan tulla. No tänne. Sieltä. Taittuuko se? Taittu. Tuo mulle vastaan. Tuon vasaran. Ei taitu. Taittuu. Tippuu koko helma tästä, kun alkaisi hakkaa. Oliko tässä jotain auki? Oho! Ei oo tuolla pasaamisella kauaa. Älä nyt vii. Tuosta muuten menee polttoaineelle. Ei menekään. Mä en näe yhtään, millä mä poraan. Kokeillaan tosta. Ottiko se jo? Ottikin. Pysyyköhän se kiinni? Mä vien tuohon. Rohan nyt vaan perkele. Ei riitä. Eikä siellä oo muuta mitään. Ei täällä oo mitään takana. Vittu just reijän kohta. Olisiko tossa? Siinä voi Väärä olla. suunta. No niin. Se on hyvä. Väärä suunta. Ei ollut. Olipa. Tuli väärä suunta siitä, kun sä heitit sen tonne maahan. Sä käydikö, että mä heitän sua sinne? Lait karkuun. Älä nyt sitten vielä laita sitä kiinni. Aanan tämmöset. Tekniik. Älä naura se. Se musta teippi on siellä maassa. Teknologia. Minäkö tämä nyt taas sitten joo?
Se on istu sulta niin Niin, no etpähän ole ainakaan valittamassa, kun on niin huonosti teipattu. Saisit sinä teipat, mä kuvaan koko helvetin episodi. Tekään päin. Ei sillä ole mitään merkitystä. Se musta puoli ulospäin mielellä. Tähän nyt tohon aloitus. Kato näin. Ammattiteippa. No niin, nyt. Minkä takia sitten saattaa noin pitkä pätkä vai? Kyllä tuli kaunis. No. Pysyy sama tyyli takana. Ja kiinni. No voi vi... Ihan... Näitä teipataan näyttää samalta kuin edestä verrattuna. Voisin myös yrittänyt muotoilla. Niin se on sama saatana hitsata tuo reikä jo umpeen ja jättää tuollaiseksi. No hitsaa! En mä kerkiä. Laita tuokin. Työkalu on mulla. Syö ne kiinnikkeet sinne kiinni. Niin, mutta kun pitäis saada nämä ensin. Ota ne auki. Sori. Ei tolla lailla auki, kun teipillä auki. Jopa. Ei! Sä laitat sen toisenkin. Mistä päin? Mitä kello? Oho, tänne on joku teipannut nyt tänne kiinni. No. Se oli momentissa. On kaunis. Viimeisen päälle. Tää kattoo, jos nyt jostain tulisi vielä vastaan. Mun mielestä ne heitettiin relloa. No, kun ei niitä kerran missään ole, niin todennäköisesti. No joo, nämäpä se on melkein nyt sitten sitä myöten valmis, että tän voi siirtää pihalle seisomaan ja hän pääsee sisälle. Päästään aloittaa toi. Tänne nyt ei oikeastaan tähän jaksoon varmaan tullut, kun noi helmat maalattiin.
tukittiin noin, ettei sinne mene. Ei sinne mene kovin monta elukkaa sisälle. Ei. No toi putki. Putki jonkun näköisellä äänenvaimentimella on kaunis, mutta se olisi oikeastaan sitä myöten selvä, että sen saisi viedä pihalle. Joo. Ei, mun pitää varmaan ruveta touhaamaan. Pojat lähti syömään. Voisin tässä touhailla vielä. Vielä tämän kanssa. Pitää mennä toi siera siirtää. Siirretään ensin eestä pois. Oho! Ei tässä voi mihinkään kyllä ajamaan näin. Ei haise, ei. Hyi helvetti. Se vähän palaa öljyä. Ai vähän. Vähän palaa öljyä. Vittu kun täällä on kylmä saatana. Mikä sininen savu. Pitääkö mun mennä tälle puolelle? Savutuksen perusteella toi ei kestä. Ei kestä. Montako näitä
sä polttaa? Ei tolla kyllä mihinkään vielä. Eikä me lopeteta tämä jakso. Onko hyvä? Oh.